Shaketaan tätä niin kauan aikaa, kunnes tästä ei enää kuulu mitään. Eli tämä on täynnä hiilihappoa. Eeppisesti väärinpäin kuvailtu. Ja nyt! Oho, se oli semmonen kuohuiminen. Hyvät farkut meni siinä. Kiitos CS:n. Reikiä minulla löytyy ainakin tästä, tuosta, tuolta sekä muutakin pieniä viiltoja sun muita lummuja. Ja niin, seuraavana ilta. Tapaa mun jalat, mutta viime aikoina paljon puhuttu Euroshopper lähtee. Tosta. Ja salkkarit käyntiin. Mikä? Mage Croc korkkaantuu. Tuohon vaan näppikselle kaikki menee pilalle. Otetaan riski. Olen valmis. Noin. Nyt on korkattu ja nyt olen valmis aloittamaan tämän lolimatchin. Aletaan ravistelemaan, kuohattelemaan. Katsotaan mitä tästä tulee. Tiri. Vähän huono kuohautusasento, sori. Nyt siellä ei enää kierrä mikään. Lähdetään testaamaan, miten tämä lähtee. Ei nyt mikään huono, mutta ihan sellainen perinteinen. Kuvausta edeltävän lenkin viimeistä johtuva silmävärisuoni kylmättymä. Ja hirveästi hiilihappoa maistetaan. Peleästi roisku. Hyvä on. Noniin, nyt mä korjaan. Tää on hapokasta. Laitetaan miniä edes kuohuamaan. Semmonen. Kyllähän tää nyt joltain tuntuu. No. Tämä kuohahti siis yli puoli puiston penkillistä vasemmalle. Se lähti automaattisesti.